Partanen siinä esitteli. Ja näin olemme valmiina ottelun alkuun. Siellä kehätuomari Harri Kivioja komensi ottelijat takaisin nurkkiinsa. Ja olemme valmiina siirtymään ottelun alkuun. Ensimmäinen erä. Ja tässä sininen siniset housut valkoisella raidalla Saarinen ja taas sininen housu punaisella raidalla Humberto Evora. Eli Evora sinisestä kulmasta sinisillä hanskoilla ja Saarinen punaisesta kulmasta punaisilla hanskoilla. Ja vahvaa vartalopotkua lähtee Saarinen hakemaan heti ottelun alussa. Kyllä näkee, että miehet on ihan saman kokoisia, että jos ei vähän ihonväri ja tatuoinnit erottaisi, niin ei tiedä kummastaan kyse. Että paksut on pojilla kädet, että molemmat on raskassarjalaiseksi aika lyhkäisiä, mutta sitäkin paksumpi kätisiä, että tämmöisessä aina ilotulitus on taattu. Aivan varmasti joo, että kyllä tämä on kaksi kovalyöntistä kaveria ja molemmat tykkää nimenomaan hakea ratkaisuja etupäässä lyönneillä, että kovia lyöntejä haetaan heti ekassa erässä ja siellä pientä sitomastikin sitten lyöntien päätteeksi. Ja kyllä kehätuomari oli tarkkana, että se ei kyllä tuossa yhtään antanut sitten jäädä ja taas heti kun alkaa lähellä nyhjääminen, niin tuomari on sitten tarkkana ja pistää ottelet uudelleen etäisyydelle. Että se tekee kyllä ottelusta sillä lailla sujuvaa, että siinä ei sitten painiskella eikä nyhjätä eikä kolhita myöskään päitä yhteen. Aivan. Ja siinä koitti Jukan potkun päätteeksi Humberto täräyttää. Ja nyt täräytti oikealla. Äsken meni vasen pikkasen ohi ja nyt oikea tiputti Saarisen. Mutta se oli liukastuminen, ei muuta kuin pyytää hanskat ja ottelu jatkuu. Näytti vähän, että olisi osunut vähän kämmenelle ja olikohan Järvenpään miehellä vähän huono asento siinä, niin se enemmän sitten tuomittiin liukastumiseksi, mutta ei se varmaan mukavalle silti tuntunut, kun tuommoinen jässikä kiskasee avokkaalla tuonne korvalliselle. No ei varmasti. Ja siellä sitten Jukka lähti hakemaan omaa vartalokoukkua ja pisti Humberton pikkasen peräytymään. Joo, että kyllä tämä ihan tarkkaille lähtee sillä lailla kuitenkin liikkeelle, että molemmat Ja näin saimme ensimmäisen erän päätökseen. Ja Jukka Saarinen siinä palaa kulmaan hakemaan vähän huikkaa ja vinkkiä valmentajalta. Joo, että tarkasti molemmat ottelijat lähti niin kuin ekassa erässä kuitenkin liikkeelle, että vaikka kovaa lyötiinkin, niin ei mitään ihan posketonta yliyrittämistä, että hyvää suojausta pidettiin. Siinä oli hyvä hämäys Portugalin pojalta potkulla ja siihen jatkettiin sitten lyönnille. Tässä tuli nyt tämä liukastumiseksi tuomittu tilanne, että kyllä siinä lyönti kuitenkin oli mukana, että ei se ainakaan ihan puhdas kaato ollut. Ja ottelun toinen erä. Ja siinä punaisissa hanskoissa, mustissa tossuissa Saarinen ja sitten tämä pikkasen enemmän aurinkoa saanut kaveri sinisissä hanskoissa, punaisissa tossuissa on Humberto Evora Portugalista. Joo, näkee selvästi, että molemmilla on niin samanlainen tyyli, että samat lyönnit valikoimissa, tommosia takimaisia ja etumaisia koukkuja vahvalla kipillä ja sitten etumaista kiertopotkua. Tässä muuten Humberto Evora selkeästi lyö klintsistä vielä tuomarin komennon aikana ja sen jälkeenkin vähän. Ja Jukka niin kuin monesti tyytyy, tässä on pari tilannetta ollut sellainen, missä Jukka tyytyy tuossa klintsissä niin kuin pitämään, tai siellä toinen pitää kiinni tai hän pitää kiinni, mutta se ettei suojaa enää ja Humberto käyttää hyväkseen sen tilanteet ja täräyttää niistä. Eli semmoista niin kuin, näihin ammattilaisotteluihin kuuluu aika semmoista niin kuin, vähän semmoista sääntöjen rajamailla pelailua, mutta käytännössä säännöt kieltää sen, että ei saa pitää kiinni ja lyödä samaan aikaan. Ja amatööriottelussahan monesti sitten tätä enemmän noudatetaankin, mutta tämmöinen kokenut kehäkettu niin kuin Humberto Evora selkeästi osaa tämmöiset pienet kikat käyttää hyväkseen. Joo, ja niin tuomari yleensä alussa sanoi, että suojatkaa itsenne koko aika, että kyllä se myöskin pitäisi odottaa sitten ottelijalta, että pitää kädet ylhäällä. Siinä oli jopa hyppypotku. Aika harvoin näkee raskaasarja potkunyrkkiilottelussa hyppypotkuja. Siellä oli kovia lyöntejä myöskin äsken, että hyvin osui vastapalloon takimaisen käden ruuvilyönnillä Humberto Evora. Jukka ahdistaa Evoraa köysiin. Tässä oli tämä klintsistä lyöminen, eli Evora piti oikealla kädellä kiinni ja täräytti vasemman koukun poskeen. Kovahan se lyönti ei ole, mutta kyllä jokainen lyönti sitten kipeitä tekee ton kokoisella kädellä, kun lyödään. Aivan varmasti. Ja siinä taas klintsissä ja Kivioja saa irrotella ottelijoita. Ei tunnu Jukka löytävän ihan. Ja näin saimme toisen erän päätökseen. Tosiaan Jukalla tuntuu olevan vähän vaikeaa saada kaveria omalle lyöntietäisyydelleen, että Jukka on tottunut ja ilmeisesti tykkääkin otella
pitkiä vastustajia vastaan ja nyt kun on lyhyempi kaveri, niin sitten tuntuu olevan vähän hankalampaa. Ja siinä hurjaa iskuvaihtotilanteita. Tuossa oli ainakin koko vartalon mukana. Ja ottelun kolmas erä. Oikealla Saarinen ja vasemmalta Evora. Kättä päälle ja sitten taas aloitetaan. Ja etumaisella kiertopotkulla lähtee molemmat liikkeelle, että tutulla tavalla 2 ensimmäisen erän tyyliin. Aivan. Ja siellä oli ihan hyvin Evora yhdisteli takimaisen käden kiertopotkua ja vasemman käden koukkua. Oho, siellä otetaan jo vähän vilppeä, eli jalasta kiinni. Tämähän on potkunyrkkeys kielletty, eli jalkaan ei saa tarttua. No, se oli hyvä, että siitä ei kuitenkaan sitten seurannut mitään se kummempaa. Ja taas lyödään ristiin. Kyllä ne viuhuu noin portugalilaisetkin lyönnit yhtä tiukasti kuin Järvenpään moukarit. Että tarkkana pitää olla. Oho, hyvä pyyhkäsy. Näppärästi pyyhkäs Saarinen vastustaja. Ne ottelevat erilleen ja ei muuta kuin kiviä pistää taas käyntiin. Vahvoja lyöntejä molemmat hakee, että siinä ei paljon pisteiskuja säpeä heitellä, vaan kyllä molemmat hakee voimakkaita koukkuja. Ja taas oli hyvä pyyhkäisy Saariselta. Et siihen vielä kun saadaan kaivettua joku alakoukku perään, toinen juoksee leuka edellä nyrkki, että siinä on hyvä paikka ja Jukalla ihan selvästi ideaa. Nimenomaan. Oi. Evora osui vastapalloon ja nyt on Saarinen aivan sekaisin. Saas nähdä, miten tästä toipuu vai toipuuko. Tuossa on kyllä ajatukset vielä jossain varmaan muualla. Kysytäänkö siinä sitten, että mitä kävi vai muuta. Että toivottavasti saa vielä, no hanskat ainakin nousi ylös ja näyttää jos Karpinmaalta, ei muuta kuin homma menoksi. Nyt on kyllä hyvä paikka portugalilaisella nappaa vyö kotiin, mutta Pikkasen on vielä huterilla jaloilla Saarinen, että tämän ottelun keskeytyminen on kyllä nyt todella lähellä. Saarinen selvästi pelaa aikaa, ei lähde hyökkäämään, pitää kädet ylhäällä, pakittelee. Fiksusti pelaa tilannetta kyllä. Se on ammattimiehen merkki, että odotellaan, että pöly laskeutuu. Ja näin saimme kolmannen erän päätökseen. Mikä erä. Joo, oli aikamoinen yllätys. Että en olisi uskonut, että näin pääsisi käymään. Katsotaanpas hidastuksessa, jos niitä sattuisi tulemaan, että mitä oikeasti tapahtuu. Siinähän Saarinen lähti ahdistelemaan Evoraa ja Evora pääsi lyömään vastapalloon. Niin. Kovia lyöntejä oli molemmilla. Siinä. 2 kovaa lyöntiä. 3. oli vielä puolittainen osuma tossa, kun oli jo saanut 2 tärätettyä vastaan. Tosi hyvin Jukka sai puolustettua ton tilanteen jälkeen ja palauduttua. Ja lähdemme ottelun 4. erään. No niin, nyt jännitetään sitten, onko Jukka palautunut äskeisestä kovasta erästä. Ei ainakaan näytä yhtään jalat epävakaalle, että toivotaan nyt, että Jukka pääsee takaisin hyvään puolustukseen ja hakemaan hyviä osumia ja kääntämään tilanteen toisinpäin. Joo, kyllä ainakin tuo potku, millä hän lähti tuossa ottelun alussa, niin jos olisi ollut jalat vielä setsurilla, niin ei varmasti olisi noin tasapainoista potkua tehnyt. Että hyvin näyttää palautuneen. Nyt pitää vaan olla tarkkana, ettei lähde ryntään niihin lyönteihin uudestaan. Tuo äskeinenhän tuli tosiaan siitä, että vähän juoksi vastapallon, kun lähti liian hanakasti itse hakemaan. Ja siellä on taas vasen koukku, tärähti poskelle ja luku lasketaan. Jukka vähän niin kuin olisi hakenut tuossa alas vientiä vapauttelutyyliin lyönnin päätteeksi. Nyt Jukka näyttää kyllä niin kuin paljon niin kuin selkeämmin ottelukuntoiselta, kun tämä ei ollut niin paha tuo ekan erän täräytys. Että ei ollut, ei. Ja ennemminkin Jukan silmistä ja ilmeestä heijastui turhautuneisuus siihen, että juoksee tollaiseen vähän helppoon lyöntiin, että ennemminkin se oli semmoinen flash knockdown. Niin, kyllä. Hyvin veti pysäriä vastaan sieltä Evorakin nyt ja taas haki vahvaa takakäden lyöntiä sieltä. Vähän näyttää lipsahtavan noin koukut tonne korvan väärälle puolelle, mutta siihen ei ainakaan vielä tuomari. Oi. Vähän liikaa lähtee nyt tappelemaan Saarinen, mutta kyllähän kovia lyöntejä sieltä saikin, että siellä on Evorakin pari kertaa polvet notkahtanut. Tää on kyllä semmoista ilotulitusta, että tässä on todellakin koko ajan tyrmäys ilmassa, että nämä molemmat kaverit kippaa aivan sairaaluja. Siinä oli sellainen mouhijärveläinen kanssa, että jos se olisi osunut, niin Oi! Ei tainnut olla ei ollut. Liukastu. On kyllä
Erittäin värikäs ottelu ja näin saatiin ottelun 4. erä päätökseen. Tämä on kyllä todella vauhdikas potkunyrkkeilykamppailu. Joo, harvoin raskassa sarjassa nähdään tällaista vauhtia. Ehkä nimenomaan se, että on 2 pienehköä raskassarjalaista, joilla on kuitenkin paljon iskuvoimaa, niin tää on kyllä ihan niinku raskasta sarjaa parhaimmillaan. Kyllä, ja tässä nähdään 4. erän huipputilanteita. Ja tässä oli tää vasen, joka osui leuan kärkeen ja siitä luulasku, ja oli tää euron liukastuminen vielä päälle. Ja erähän loppu tähän yläpotkuun.